Haroldo, seja bem-vindo, vamos começar. Vamos. Eu me sinto muito feliz de estar pela primeira vez na Finlândia. Haroldo tuntee hyvin paljon onnea olla täällä Suomessa ensimmäistä kertaa. Confesso que fico bastante surpreso Hän on hyvin yllättynyt, com a presença de tantos finlandeses. koska täällä on niin paljon suomalaisia paikalla. E me sinto muito honrado com a presença de todos vocês. Ja hän tuntee suuren kunnian olla täällä paikalla kanssamme. Na noite de hoje, Tänä iltana nós faremos uma reflexão me tullaan keskustelemaan sobre o capítulo 20 do livro O Evangelho segundo o Espiritismo. ja se käsittelee lukua 20 kirjasta evankeliumispiritismin mukaan. Esse capítulo recebeu o nome de Os Trabalhadores da Última Hora. Ja tämän luvun nimi on Viimeisen hetken työntekijät. Na verdade, Allan Kardec No todellisuudessa Allan Kardec, comenta uma parábola de Jesus, hän kommentoi siinä yhtä Jeesuksen vertauskuvaa, que está no capítulo 21 de Mateus. joka on luvussa 21 Matteuksen evankeliumissa. Perdão, capítulo 20. Anteeksi, luvussa 20. É uma parábola que fala de trabalhadores de uma vinha. Ja se puhuu työntekijöistä, jotka työskentelevät viinipellolla. Uma plantação que produzia uvas para produzir vinho. Ja se oli sellainen pelto, jossa kasvatettiin viinirypäleitä ja tehtiin viiniä. Na época de Jesus, na região da Palestina, Siihen Jeesuksen aikaan Palestiinassa os agricultores e trabalhadores do campo maanviljelijät ja maataloustyöntekijät, dividiam um dia em 12 horas de luz he jakoivat päivän 12 tuntiin päiväsaikaan e 12 horas de escuridão. ja 12 tuntia yöaikaa. Eu sei que aqui na Finlândia isso não funciona muito, Ja se ei täällä Suomessa todellakaan onnistu. sobretudo no verão. Kaikki on valoisaa kesällä. Mas na Palestina de Jesus, essa marcação funciona. Mutta Jeesuksen Palestiinan aikaan se oli käytössä oleva ajanlasku. Eles começavam a trabalhar às 6 horas da manhã, He aloittivat työn 6 aamulla iriam até às 6 da tarde. ja he lopettivat 6 illalla. E o trabalho era remunerado por dia. Ja palkan he saivat päivätyöhön perustuen. O que Jesus conta nessa parábola Ja mitä Jeesus kertoo tässä vertauskuvassa? é que o dono da vinha Että tämän pellon omistaja contrata trabalhadores possivelmente para colher as uvas. hän ottaa palkollisia töihin, jotta ne voisivat kerätä niitä viinirypäleitä. E toda parábola de Jesus tem um elemento estranho. Ja kaikissa Jeesuksen vertauskuvissa on jotain outoa mukana. Alguma coisa que não tem muita lógica. Jotain semmoista, mistä tuntuu, että siinä ei olisi logiikkaa. Esse elemento aparentemente sem lógica Ja tämä osanen niistä vertauskuvista, joka on näennäisesti ilman loogisuutta, é aquele que contém a lição moral da parábola. on juuri se, missä on tämän vertauskuvan opetus. Jesus utilizava esse recurso pedagógico Jeesus käytti tätä opetusteknillistä menetelmää, para chamar a atenção das pessoas. jotta hän saisi ihmisten huomion puolelle. Se ele contasse uma história comum, Jos hän kertoisi tavallisen tarinan, talvez ninguém prestasse atenção. niin ehkä kukaan ei kiinnittäisi siihen huomiota. Então ele contava histórias que as pessoas ficavam assustadas Ja hän kertoi tarinoita, jotka aiheuttivat ihmisiin hämmästystä. e pensavam, isso não faz sentido. Ja he ajattelivat, että tässä ei ole oikein järkeä. Então elas começavam a pensar, Joten silloin he lähtivät ajattelemaan. o que ele está querendo dizer? Mitä hän yrittää opettaa? Nessa parábola, Ja tässä vertauskuvassa o dono da vinha tämän pellon omistaja, levanta muito cedo hän nousee ylös hyvin aikaisin. e contrata trabalhadores para colher a uva. Ja hän käy hakemassa työmiehiä töihin, jotta he voisivat kerätä viinirypäleitä. Aqueles que começaram a trabalhar às 6 horas da manhã Ne, jotka aloittivat työnsä 6 aamulla, foram contratados por um salário, heille oli luvattu yksi palkka, o salário de um dia. yhden päivätyön palkka. Você receberia uma determinada quantia Siinä hän
palkollinen saisi yhden tietyn summan rahaa, se trabalhasse das 6 da manhã às 6 da tarde. jos hän vain työskentelisi 6 aamulla 6 illalla. Mas acontece que, próximo do meio-dia, Mutta tapahtui niin, että puolen päivän aikaan o dono da vinha contrata outros trabalhadores. tämä maapalsta omistaja hän kävi hakemassa töihin lisää työmiehiä. E combina com eles o mesmo valor. Ja hän sopii heidän kanssaan täysin saman palkan siitä työstä. 3 horas da tarde, Ja 3 iltapäivällä esse mesmo dono da vinha sama maapalsta omistaja contrata outros trabalhadores menee hakemaan lisää työmiehiä töihin. e paga o mesmo valor. Ja antaa heille täysin saman palkan. E o ponto mais incrível da história, Ja kaikista uskomattominta on se, às 5 horas da tarde, että 5 iltapäivällä, faltando 1 hora para terminar o dia, silloin kun puuttuu vain 1 tunti työstä, ele contrata outros hän trabalhadores menee vielä ja hakee lisää työmiehiä töihin. e combina de pagar o mesmo valor. Ja hän sopii heidän kanssaan myöskin, että hän tulee antamaan saman palkan. Imagine, isso não faz muito sentido. Ja jos me ajatellaan, niin eihän siinä nyt oikein ole johdonmukaisuutta. Quem estava trabalhando de 6 da manhã às 6 da tarde Sillä se, joka oli työskennellyt 6 aamusta 6 illalla, receberia o mesmo valor tulisi saamaan saman palkan, de quem trabalhou apenas 1 hora. kun verrataan siihen, joka työskenteli 1 tunnin iltapäivällä. Esse é o elemento estranho da história. Tämä on tämän opetuksen ihmetystä aiheuttava osa. Deixavam as pessoas confusas. Ja se jätti ihmisille paljon mietittävää. E elas se perguntavam o que ele está querendo ensinar com isso. Ja he kysyivät, mitä hän yrittää opettaa täällä. E por isso a parábola recebeu um nome: Ja sen takia tälle vertauskuvalle tuli nimeksi os trabalhadores da última hora. viimeisen hetken työntekijät. Trabalharam 1 hora apenas He työskentelivät ainoastaan 1 tunnin e receberam o salário de um dia. ja he saivat koko päivän palkan. Então talvez você esteja se perguntando: Ja ehkä te silloin lähdette miettimään, o que ele quer ensinar com isso? mitä Jeesus haluaa opettaa meille tällä. Por que uma vinha? Miksi se työpaikka oli viinitarha? O que uva e vinho tem a ver com os ensinos de Jesus? Mitä viinirypäleet ja viinillä on tekemistä Jeesuksen opetusten kanssa? Quem é o dono da vinha? Kuka onkaan sen viinitarhan omistaja? Que trabalhadores são esses? Mitä työmiehiä nämä oikein ovatkaan? O que significa esse trabalho que eles estão fazendo? Mitä tarkoittaa tämä työ, mitä he työskentelevät? Allan Kardec Allan Kardec separou essa história erotteli tämän tarinan, para comentá-la, para estudá-la, jotta hän voisi perehtyä siihen ja kommentoida sitä, utilizando os conhecimentos do Espiritismo. perustuen hengiltä saamiinsa tietoihin. Então, nós precisamos, antes de começar a comentar essa parábola, Joten ennen kuin lähdemme kommentoimaan tätä vertauskuvaa, falar um pouco sobre a linguagem de Jesus. meidän täytyy ymmärtää paremmin Jeesuksen käyttämää kieltä. Então, eu peço ao Peca que caminhamos para o item 3. Ja me mennään tässä evankeliumin spiritismin mukaan teoksessa luvussa 20 kohtaan 3. Eu vou ler uma frase, é só a primeira frase. Jesus gostava da simplicidade dos símbolos e na sua linguagem máscula, os obreiros que chegaram na primeira hora são os profetas. Item 3. Jeesus piti vertauskuvien yksinkertaisuudesta ja vahvasta kielenkäytöstä. A simplicidade dos símbolos na sua linguagem máscula até o ponto final. Sim. Você leu? Minäpä luen se uudestaan. Eli Jeesus piti vertauskuvien yksinkertaisuudesta ja vahvasta kielenkäytöstä. Ensimmäiseksi tulleet työntekijät ovat profeettoja, Mooses ja kaikki uranuurtajat. Simplicidade dos símbolos. Ja täytyy muistaa näitä vertauskuvien yksinkertaisuutta.
Por que Jesus utilizava símbolos? Miksi Jeesus käytti vertauskuvia? Porque os símbolos têm a ver com uma experiência pessoal. Koska vertauskuvat perustuvat ihmisellä itsellä oleviin kokemuksiin. Uma experiência muito particular, espiritual. Johonkin itsellä olevaan syvälliseen kokemukseen, henkiseen kokemukseen. E nós não podemos nos esquecer. Ja jota emme voisi niin helposti unohtaa. Que o tema central da mensagem de Jesus, koska Jeesuksen keskeisin teema é sobre a construção de reino dos céus. on taivaan valtakunnan rakentaminen. Mas não se trata de reino exterior. Mutta kyseessä ei ole mikään ulkoinen taivaan valtakunta. É algo que é construído dentro. Se on jotain, mitä me rakennamme sisällemme. É difícil expressar isso na linguagem humana. Sitä on hyvin vaikea ilmaista ihmisen kielellä. A linguagem humana não é capaz de descrever. Ihmisten kieli ei ole vielä kyvykäs ilmaisemaan näitä hyvin. Descrever com precisão. Ilmaisemaan tarkasti. Experiências espirituais. Henkisiä kokemuksia. E essa parábola tem a ver com a nossa relação com Deus. Ja tämä vertauskuva, sillä on suhde meidän suhteeseemme Jumalan kanssa. Ela diz sobre o que nós estamos fazendo aqui. Se kertoo, mitä me olemme täällä tekemässä. Qual o propósito da nossa existência? Mikä on meidän täällä elämämme tarkoitus? Que tipo de trabalho nós realizamos? Minkä tyyppistä työtä me toteutamme? E que tipo de trabalho Deus realiza em nós? Ja minkälaista työtä Jumala toteuttaa meissä? Não se trata de uma profissão, de trabalho profissional. Kyseessä ei ole mikään ammattiin liittyvä työ. Isso tem a ver com trabalho espiritual. Kyseessä on henkinen työ, interior, joka tapahtuu meidän sisällämme. Por isso, histórias, parábolas. Ja sen vuoksi tarinat ja vertauskuvat. Então, explicada essa parte, ja tämän selitettyä, vamos para a próxima pergunta. Mennään seuraavaan kysymykseen. Por que uma vinha? Miksi kyseessä oli viinipelto? O que uva e vinho? Miksi viinirypäle ja miksi viini? Tem a ver com a experiência espiritual. Mitä sillä on tekemistä ihmisen henkisen kokemuksen kanssa? Então nós vamos ler. Joten mennään eteenpäin. A introdução de O Livro dos Espíritos. Me mennään Henkien kirjan esipuheeseen. Quando Kardec terminou de organizar as perguntas de O Livro dos Espíritos, silloin kun Kardec oli saanut päätökseen niiden kysymyksien jäsentelyn, mitkä hän kokosi Henkien kirjaan, ele recebeu uma mensagem dos Espíritos. Hän sai viestin tuon puoleisesta itselleen. Mas o curioso é que a mensagem vinha com desenho. Mutta tämän viestiin siihen liittyi pieni kuva. E ele ficou surpreso. Ja hän ihmetteli, miksi tuon puoleinen oli piirtänyt hänelle sellaisen kuvan. Porque o desenho era galho de uva. Ja siinä kuvassa oli kuvaus viinirypäleistä, jotka olivat viiniköynnöksen oksassa kiinni. Com as folhas, o cacho de uva. Siinä oli lehti ja siinä oli tämmöinen viinirypäle. E naturalmente ele ficou surpreso, sem entender. Ja Kardec ei alun pitäen ymmärtänyt sitä, koska hän sai tällaisen piirustuksen eteen. Então os espíritos explicaram para ele. Joten henget kertoivat hänelle. A explicação é essa. Ja antoivat sille selityksen. Vou ler o parágrafo inteiro. Ja hän lukee ensiksi luvun ja minä luen sen jälkeen. Depois o Peca lê inteiro também. Porás no cabeçalho do livro a cepa que te desenhamos, porque é o emblema do trabalho do Criador. Aí se acham reunidos todos os princípios materiais que melhor podem representar o corpo e o espírito. O corpo é a cepa, o espírito é o licor, o vinho. A alma ou espírito ligado à matéria é o bago de uva. O homem quintessencia o espírito pelo trabalho. E tu sabes que só mediante o trabalho do corpo o espírito adquire conhecimentos. Mennään. Eli Henkien kirjan esipuheessa sanotaan tästä viiniköynnöksestä tässä viestissä, missä oli tämä
viiniköynnöksen kuva, että aseta kirjan otsikkoon piirtämämme viiniköynnös, koska se on vertauskuva Jumalan luomuksesta. Siihen on koottu kaikki materiaaliset periaatteet, jotka edustuvat parhaiten ruumista ja henkiä. Viiniköynnös edustaa ruumista. Mehu edustaa henkeä, viinirypäle edustaa sielua ja henkenä yhtyneenä materiaan. Ihminen puhdistaa henkeä epäpuhtauksista työnsä kautta. Ja sinä tiedät, että henki hankkii tuntemuksia elämänsä aikana ainoastaan raskaan ruumiin työn kautta. Quando nós lemos as questões do Livro dos Espíritos, ja kun me luetaan henkien kirjassa olevat kysymykset, nós aprendemos que o espírito necessita de um corpo físico. Niin me ymmärretään, miksi henki tarvitsee itselleen fyysisen ruumiin. Porque a vida em um corpo físico, koska elämä on fyysisessä ruumiissa, faz com que o espírito se torne experiente. Ja sitä kautta hän hankkii kokemusta. Então nós nascemos, joten me synnymme, crescemos, kasvamme, enfrentamos dificuldades, problemas, me kohtaamme ongelmia ja vaikeuksia, doenças, kohtaamme sairauksia, perdemos pessoas amadas, menetämme meille hyvin rakkaita ihmisiä läheltämme, nos dedicamos durante muitos anos a um trabalho, ja me käytämme elämästämme hyvin paljon aikaa työhön, a nossa família, meidän perheemme vuoksi, e tudo isso nos aperfeiçoa. Ja kaikki tämä meitä vie kehityksessä eteenpäin. Então, se nós utilizarmos um símbolo, jos me laitamme jonkun vertauskuvan, não se produz vinho, niin viiniä ei voi tehdä, a não ser quando a uva é esmagada. Aikaisemmin ennen kuin se viinirypäle on siihen puristettu ja murskattu. Porque se a uva não é esmagada, koska jos viinirypälettä ei puristella ja murskata, não sai o líquido. Niin siitä ei lähde se viinirypäleen mehu pois. Depois esse líquido é levado para um barril. Sen jälkeen se mehu johdatetaan sellaisen isoon depois salmion. Depois de um tempo nós temos o vinho. Ja tietyn ajan kuluttua siitä tulee viiniä. O símbolo aqui é o mesmo. Se vertauskuva on täysin sama. Para que o espírito se torne mais maduro, jotta henki kehittyy ja siitä tulee kypsempi, para que alguém se torne mais espiritualizado, jotta voi muuttua yhä enemmän henkisemmäksi, é preciso passar pela experiência da vida física. Täytyy käydä läpi fyysisen elämän kokemuksia. Aquele que enfrentou mais dificuldades, ja hän, joka koki eniten vaikeuksia, se torna mais forte. Hänestä tulee vahvempi. Aquele que se dedicou a uma determinada área, como a música, a literatura, hän, joka omistautui tietylle musiikin, tietylle kirjallisuuden alueelle, adquire conhecimentos, hän hankki siitä tiettyä tuntemusta, experiências. Hän hankki siitä tiettyjä kokemuksia. Isso é a verdadeira riqueza. Ja tämä on hänen rikkautensa. Porque ninguém nos tira isso. Ja kukaan ei voi tätä rikkautta häneltä ottaa pois. E não é possível transferir isso para alguém. Eikä ole mahdollista ottaa sitä pois ja laittaa toiselle. O máximo que nós podemos fazer ja enintään mitä voimme tehdä é ajudar alguém a conquistar os conhecimentos e a experiência. Auttaa toista ihmistä löytämään omia kokemuksiaan. Mas não podemos simplesmente transferir a nossa experiência para alguém. Mutta emme voi siirtää omia kokemuksiamme hänelle. É pessoal. Henkilökohtaisesti. Cada faz o seu próprio caminho. Jokainen meistä tulee käymään oman kehityksemme tien. Então, quando nós olhamos os espíritos iluminados, ja silloin kun me mietimme ja ajattelemme hyvin pitkälle kehittyneitä henkiä, os chamados benfeitores espirituais, jotka ovat meidän henkisiä hyväntekijöitämme, se nós estudarmos as vidas que eles tiveram na Terra, jos me kävisimme läpi ja perehtyisimme heidän aikaisempiin ruumiillisiin elämiin, veremos que eles passaram por experiências difíceis. Me pystymme näkemään, että heidän elämässään he ovat käyneet hyvin raskaita kokemuksia läpi. Tiveram que fazer muito esforço. Heidän piti ponnistella hyvin paljon. Enfrentaram muitas dificuldades. Heidän piti käydä läpi hyvin suuria vaikeuksia. E por isso se tornaram mais fortes. Ja siksi heistä tuli niin vahvoja. Esse é o trabalho. Tämä on se työ. Para que o espírito, jotta meidän henkemme adquira luz, löytäisi valon. ele
precisa sofrer as vicissitudes, as dificuldades niin hänen täytyy käydä läpi vaikeudet ja koetukset, da vida corporal. mitkä liittyvät ruumiilliseen elämään. Isso é o que está escrito na questão 132 do Livro dos Espíritos. Ja tämä on kerrottu kysymyksestä 73 henkien kirjassa. E esse é o trabalho do Criador, Ja tämä on meidän luojamme työ, porque nós estamos num aprendizado. koska olemme jatkuvassa opissa. A vida física é uma escola. Meidän fyysinen elämämme on koulu. Quanto mais aprendemos, Mitä enemmän me opimme, mais nos iluminamos. sitä enemmän valaistumme. Até que chega o momento Kunnes tulee se hetki, em que o espírito se purifica jolloin henki puhdistuu. e adquire tamanha experiência Ja hän löytää niin suuren kokemuksen, que ele não necessita mais da encarnação että física. hänen ei tarvitse enää syntyä maan päälle. É o que está no Livro dos Espíritos. Josta myöskin henkien kirja kertoo. Se torna um espírito feliz, bem-aventurado. Ja silloin hänestä tulee autuas henki, Um espírito puro, puhdas henki, porque foi purificado. koska hän puhdistui. Passou pelo fogo, Hän kävi läpi tuleen. pela pressão. Hän kävi paineiden läpi. Basta pensarmos na pérola. Me voidaan ajatella vaikka helmeä. A ostra só produz a pérola Osteri pystyy tuottamaan helmen ainoastaan quando a areia entra dentro dela. silloin, kun hiekkaa menee sen osterin sisään. Então no início é só dor, Joten alussa sillä on vain kipua. é só incômodo. Hyvin epämiellyttävä olo. Mas ela transforma esse incômodo, Mutta hän muuntaa tämän epämiellyttävän olon, essa dor, tämän tuskan, numa joia, suureksi, kauniiksi, numa pedra preciosa. kauniiksi helmeksi. É a mesma coisa com o diamante. Sama tapahtuu myöskin timantin kanssa. Só se produz diamante Timantti pystyy muodostumaan ainoastaan com muita pressão, hyvin suuressa paineessa, muitos anos, hyvin monien vuosien aikana, até que aquele material se transforme. kunnes tämä materiaali muuntuu. Assim também com o espírito. Sama tapahtuu meidän henkemme kanssa. Por isso Jesus conta essa parábola. Ja juuri siksi Jeesus kertoo tämän vertauskuvan. A vinha, Tämä, a plantação de uva, tämä viinitarha dessa parábola tässä vertauskuvassa é a nossa vida, on meidän elämämme, a nossa evolução espiritual. meidän henkinen kehityksemme. Nós estamos aqui nos espiritualizando. Me olemme täällä henkistymässä. E cada existência Ja jokaisessa ruumiillisessa elämässä é passo adiante on askel eteenpäin. nesse processo Ja tässä prosessissa, de crescimento interior. meidän sisäisessä kasvussamme, Quando passamos por muitas experiências, kun käymme läpi hyvin monia kokemuksia, desenvolvemos sabedoria me kehitämme itsessämme viisautta e amor, ja rakkautta, mas também mutta myös resistência, kestävyyttä, fé, uskoa, coragem, rohkeutta, resignação. nöyryyttä. Todas são virtudes Kaikki ne ovat hyveitä, que só se conquistam jotka voidaan saavuttaa com muito trabalho. ainoastaan hyvin suurella työllä. Espero que isso consiga responder um pouco da pergunta: por que uma vinha? Ja tämä ehkä pystyy antamaan meille paremman ymmärryksen siitä, miksi Jeesus käytti vertauskuvana viinitarhaa. Mas essa parábola não fala apenas de um processo individual. Mutta tämä vertauskuva ei puhu pelkästään yksityiskohtaisista kasvuista. Nós podemos pensar no planeta Terra como um todo. Kyseessä ei ole henkilökohtainen, yksittäinen olento, vaan se koskettaa myöskin koko maailmaa. Pense no mundo inteiro. Voimme ajatella sitä koko maailman näkökulmasta. Vamos fazer uma pergunta. Tehdäänpä yksi kysymys. Será que o mundo está progredindo? Onko maailma kehittymään päin? Nós aprendemos Ja me opimme no Espiritismo spiritismistä, que os mundos progridem como seres. että maailmat kehittyvät eteenpäin samalla tavoin kuin ihmiset ja sitä asuttavat yksilöt. Porque à medida que as pessoas vão se melhorando, Koska sitä mukaan kun maailmassa asuvat ihmiset kehittyvät, o mundo melhora. myöskin maailma kehittyy. E que melhoramento nós estamos falando? Ja mistä kehittymisestä me oikein puhumme? Processo de espiritualização. Me puhutaan henkistymisen prosessista. Espiritualidade interior. Me puhutaan sisäisestä henkistymisestä.
quanto mais maduro o espírito, Sitten mitä kypsempi meidän henkemme on, mais ele sabe que é um espírito, sitä enemmän hän tietää, että olevansa henki. que a vida não termina com a morte, Hän tietää, että elämä ei pääty ruumiin kuolemaan. que as coisas mais importantes Että kaikista tärkeimmät asiat não são aquelas do mundo material, eivät ole niitä, jotka ovat materiaalisissa asioissa, são aquelas do mundo espiritual. vaan niitä, jotka ovat henkisissä asioissa. Porque nós não podemos levar nada. Koska henkinä emme voi viedä mitään materiaa. Nada que as nossas mãos podem tocar, Emme voi viedä mitään käsin kosketeltavaa. nós levaremos. Emme voi sitä viedä tuolle A puolelle. única coisa que permanece conosco Ainut, mikä tulee säilymään kanssamme, são as conquistas interiores. meidän sisäiset saavutuksemme. Então a humanidade também cresceu. Joten ihmiskunta myöskin kasvoi. Ela passou pela infância Hän kävi läpi lapsuusvaiheen. e se tornou um adolescente. Hän tuli nuoruusikään. Então ficou um pouco maior. Hän jo kasvoi. Depois começou a envelhecer. Sitten hän rupesi vanhenemaan. Ficou madura. Siitä tuli kypsä. E nós não podemos tratar uma criança Ja emme voi kohdella pientä lasta como tratamos uma pessoa mais velha. samalla tavalla kuin kohdellaan aikuista ihmistä. Preciso adaptar a linguagem. Meidän täytyy käyttää erilaista kieltä, Então Deus também, joten Jumala myöskin, ao lidar com o mundo, kun hän työskenteli maailman kanssa, fez como um professor. hän toimi opettajan tavoin. À medida que a humanidade ia crescendo, Sitä mukaan kun ihmiskunta kasvoi ja kehittyi, ia enviando mais conhecimentos. ja sitä mukaan kun he löysivät enemmän tietoja, Então essa parábola dos trabalhadores da vinha joten hän käytti tätä viimeisen hetken, fala de horários. hän käytti tätä viimeisen hetken vertauskuvaa ja puhui kellonajoista. 6 horas da manhã, Hän puhui 6 aamulla, meio-dia, hän puhui puolipäivästä, 3 horas da tarde, iltapäivästä 3 aikaa 5 horas da tarde. ja 5 iltapäivällä, Já está entardecendo. silloin kun aurinko rupesi jo laskeutumaan. No capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 20, Ja evankeliumin spiritismin mukaan kirjassa luvussa 20, no mesmo item 3 que o Peca leu, samassa kohdassa 3, jonka minä luin, esse Espírito comenta sobre essas horas. tämä kommunikoinnin antanut henki vertaa näitä eri ajanjaksoja. Esse Espírito se chama Erasto. Tämän hengen nimi oli Erastus. E ele vai dizer o seguinte, Ja hän sanoi seuraavaa. o segundo parágrafo do item 3. Moisés e todos os iniciadores que marcaram as etapas do progresso Mooses ja muut suunnannäyttäjät, jotka näyttivät meille kehityksen tietä, foi seguido pelos apóstolos, heidän jälkeensä tulivat apostolit, pelos mártires, heidän jälkeensä tulivat marttiirit, pelos pais da igreja, sen jälkeen tulivat kirkon isät, pelos sábios, sen jälkeen tulivat oppineet, pelos filósofos filosofit e finalmente ja viimein pelos espíritas. tämän jälkeen tulivat spiritismin omaksuneet. Então há uma lição nessa parábola. Ja tässä on eräs vertauskuva. Quando Moisés e os profetas Kun hän puhui Mooseksesta ja profeetoista, desenvolvem o seu trabalho, he lähtevät kehittämään työskentelyään. que trabalho é esse? Mikä työskentely se oli? Nessa época tínhamos a Grécia, Mitä he tekivät siellä Kreikassa siihen aikaan? a Pérsia, Tai Persiassa, a antiga China, vanhassa Kiinassa, civilizações muito mais desenvolvidas jotka olivat siihen aikaan paljon kehittyneempiä, do que a civilização dos hebreus. kun verrataan näitä juutalaisten sivilisaatioon. O que esses homens vieram ensinar então? Mitä nämä ihmiset tulivat sinne opettamaan? O trabalho deles é diferente. Heidän työnsä oli erilainen. Todas as nações do planeta, Kaikki maan kansat, cada uma, jokainen niistä, tem o seu trabalho, niillä on oma työnsä. tem a sua contribuição para a humanidade. Niillä on oma lisäarvonsa ihmiskuntaan. É como uma orquestra. Ne
Ne ovat niin kuin orkesteri. Cada nação é um instrumento. Jokainen näistä kansoista on eräänlainen instrumentti. Por isso precisamos trabalhar em harmonia, Ja sen takia on tärkeää, että ne työskentelevät toistensa kanssa sopusoinnussa, em conjunto. yhteistyössä. Uma orquestra precisa de um maestro. Ja tämä orkesteri, se tarvitsee kapellimestarin. O que dá identidade a uma orquestra Ja tämä kapellimestari antaa tälle orkesterille sen identiteetin, é o seu maestro. ja se on sen johtaja. A terra possui um maestro. Ja maalla on oma johtajansa. Você pode chamá-lo de presidente de uma companhia, Sitä voidaan verrata vaikka jonkun suuren yrityksen pääjohtajaan, de um administrador, johonkin hallinnolliseen johtajaan. mas ele só consegue conduzir uma orquestra Mutta hän pystyy johtamaan tätä orkesteria, se ele souber de cada instrumento. jos hän tuntee jokaisen näistä instrumenteista. Então ele tem mais experiência do que todos. Joten tämän johtajan täytyy omata enemmän kokemusta kuin muut. O nosso maestro, Meidän johtajamme, o espírito que dirige a evolução do planeta, se henki, joka ohjaa maan kehitystä, nós o conhecemos me tunnemme hänet sob o nome de Jesus. nimellä Jeesus. É claro que as pessoas fazem ideias muito erradas dele, On ymmärrettävää, että jotkut ihmiset ovat saaneet hänestä hyvin vääränlaisen kuvan. mas dos aspectos interessantes do espiritismo Mutta eräs spiritismin tuoma näkökanta on, é que ele mostra Jesus como um maestro. että hän näyttää Jeesuksen meitä ohjaavana johtajana, Condutor. eräänä oppaana. Mas todo maestro segue uma partitura. Mutta kaikilla heillä on oma alkutyönsä, E essa partitura é dividida em pedaços, em partes, joka jakautuu useisiin osiin, chamadas de movimentos. useisiin liikkeisiin. Essa partitura é dada por Deus. Ja se on Jumalalta lähtöisin. É o Criador quem define as etapas do progresso da Terra. Ja luoja on se, joka päättää maan kehitysvaiheesta. O maestro apenas executa. Ja kapellimestari ainoastaan toteuttaa sitä musiikkia. Há aproximadamente 3.000 anos atrás, Noin 3000 vuotta sitten iniciou-se movimento na Terra. maan päällä alkoi uusi toiminta. Movimento de educação espiritual. Se oli henkisen kasvatuksen työ. Nós temos vários outros movimentos. Maan päällä tapahtuu myös monia muita toimintoja. Movimentos de educação filosófica, Tapahtuu filosofista kasvatusta, cuja missão principal foi da Grécia. joka tapahtui pääosin Kreikassa. Movimentos de educação social, sociológica, Tapahtui sosiologista kehitystä, que ficou sob a missão de Roma. ja se tapahtui Roomassa. Mas há trabalho de educação do espírito. Mutta kun me puhutaan hengen kasvatuksesta, E não se educa o espírito ja henkeä ei voi kasvattaa, se ele não aprende a se relacionar com Deus. jos hän ei opi löytämään suhdetta luojaansa. A qualidade da nossa espiritualidade Meidän henkinen laatuisuutemme depende do nosso relacionamento com o Criador. riippuu siitä suhteesta, minkä luomme meidän luojamme kanssa. Se eu imagino que o Criador Jos minä ajattelen, että luojani é juiz severo que fica apontando o dedo, on hyvin ankara tuomari, joka osoittaa sormella e julgando as pessoas, ja tuomitsee ihmisiä, é exatamente assim que eu vou me relacionar com o próximo. niin samalla tavoin tulen suhtautumaan myös ympärillä oleviin ihmisiin. Se eu enxergo o Criador Jos minä tarkastelen Jumalaa como Deus amoroso, rakkaana Jumalana, eu me comporto como meu semelhante, niin samalla tavoin minä lähden käyttäytymään minun lähimmäiseni kanssa, com muito respeito e amor. kun suurella rakkaudella, suurella ystävällisyydellä. A relação da criatura com o Criador Ja tämä suhde luodun ja luojan välillä define todos os outros relacionamentos. määrittää kaikki muut suhteemme. Daí a importância da educação espiritual. Ja tässä johtuen on hyvin tärkeä ihmisen henkinen kasvatus. E ela se iniciou com Moisés. Ja se alkoi Mooseksen kautta.
Porque ele trouxe o alicerce. Koska hän toi perustan. Mas é preciso considerar Mutta on otettava huomioon, que a humanidade, että ihmiskunta naquela época, sillä hetkellä estava na infância. oli vielä kehityksensä lapsuudessa. Eu digo infância espiritual. Ja me puhutaan nimenomaan henkisen kehityksensä lapsuudessa. Então ele precisava falar como se fala com crianças. Ja silloin täytyy puhua ihmisille aivan kuin puhutaan lapsille. E com criança muitas vezes. Ja joskus lapsille pitää puhua monta kertaa. Nós precisamos dizer, Meidän pitää sanoa, não pode, että ei voi tehdä sitä. não vá, Älä mene sinne. não toque. Älä koske siihen. É a linguagem do não. Ja se on sitä kieltä, jolloin käytetään hyvin paljon sanaa älä, ei. Toda a linguagem de Moisés é não. Ja jos me käydään läpi Mooseksen opetuksia, me löydetään sieltä se kieltosana. Não matarás. Älä tapa. Não furtarás. Älä murtaudu. Não. Älä. Não. Älä. É assim que se fala com criança. Ja samalla tavoin me kyllä opetamme meidän lapsia. Quase tudo é proibido. Lähes kaikki on kiellettyä. Cheio de regra. Täynnä sääntöjä. É uma disciplina dura. Se on hyvin kova kuri. Ele falava com crianças. Ja siihen aikaan puhuttiin henkisesti lapsuuden tasolla oleville ihmisille. Ele proibiu que se conversasse com os espíritos. Hän kielsi kommunikoimasta henkien kanssa. Por quê? Miksi? Você deixa uma criança mexer com fogo? Annetaanko me lapsen leikkiä tulella? Você coloca uma faca nas mãos de uma criança? Annetaanko me lapsen käteen terävää veistä? Não. Ei me anna. As pessoas procuravam os espíritos Ihmiset ottivat yhteyttä henkiin para fazer as seguintes perguntas: tehdäkseen tämmöisiä kysymyksiä. quanto eu devo vender meu carneiro? Mihinkähän hintaan minun pitäisi myydä minun lampaani? Eu vou casar com ela? Tulenko minä menemään naimisiin tämän neidin kanssa? Eu devo vender a minha plantação agora? Pitäisikö minun myydä minun viinitarhani tällä hetkellä? Ano que vem o inverno vai ser muito rigoroso ou vai ser suave? Tuleeko ensi seuraavasta talvesta hyvin kylmä vai tuleeko siitä lämmin? Eram crianças. Nämä ihmiset olivat siihen aikaan vielä alhaisella kehitystasolla. A mente deles estava preocupada apenas com questões materiais. He olivat kiinnostuneita pelkästään materiaalisista asioista. Então Moisés dá lições muito básicas. Joten Mooses antoi silloin hyvin alustavia, perustavia opetuksia. São sementes. Ne olivat siemeniä. Mas a humanidade progrediu Mutta ihmiskunta lähti kehittymään. e ela atinge a maioridade, Ja hän saapui jo aikuisikään, a sua juventude. sen nuoruuteen. E então vem o próprio maestro, Ja silloin saapui paikan päälle itse ohjaaja, johtaja, Jeesus. Mas ele não pode falar claramente. Mutta hän ei voinut puhua selvästi. Ele precisa adaptar a sua linguagem. Hänen piti mukauttaa hänen käyttämänsä kieltä. Porque ele está conversando com jovens. Koska hän puhui vielä hyvin nuorten kehityksessään nuorten kanssa. Eles entendem alguma coisa, Ja nuoret ymmärtävät joitakin asioita, mas não entendem outras. mutta eivät ne ymmärrä joitakin asioita. Então é preciso adaptar. Joten piti mukauttaa kielenkäyttöä. Ele então contava histórias, Joten hän kertoi tarinoita. porque as histórias ficariam para sempre. Koska ne tarinat tulivat säilymään ikuisesti. Se você conta uma história que tem verdade, Jos sinä kerrot jonkun tarinan, jossa on taustalla totuus, o tempo vai revelar a verdade. totuus tulee paljastumaan ajan mittaan. Porque a verdade sempre aparece. Koska totuus tulee aina esiin. Não há como esconder a verdade. Ei ole syytä, miksi sitä piilotella. Durante milênios nós acreditamos Vuosituhansia uskottiin, que o Sol girava em torno da Terra. että aurinko pyöri maan ympärillä. Mas a verdade chegou. Mutta totuus tuli. E nós sabemos que é a Terra que gira em torno do Sol. Ja opimme ymmärtämään, että maa pyörii auringon A ympärillä. verdade sempre aparece. Totuus tulee aina esiin. Portanto, nas parábolas de Jesus Siksi Jeesuksen vertauskuvissa estão contidas muitas sementes de verdade, on paljon totuuden siemeniä, esperando a nossa compreensão, jotka odottavat meidän ymmärryksemme itämistä, para que elas se transformem em árvores. jotta niistä kasvaa puita. Essa é a ideia. Ja tämä on se ajatus. E o tempo passou.
Ja aika kulki A eteenpäin. humanidade saiu da juventude espiritual Ja ihmiskunta pääsi omasta nuoruuden vaiheesta e entrou num período de maturidade, ja saapui aikuisikään. maturidade moral, Me puhutaan moraalisesta aikuisiästä, espiritual. henkisestä aikuisiästä. E veio então a revelação dos Espíritos, Ja silloin saapui henkien paljastus, falando de forma clara. jolloin he kertoivat hyvin selkeästi, A linguagem é clara, hyvin selkeillä kielillä, não poucos símbolos. ilman mitään vertauskuvia. E vem nos dizer Ja neuvoivat meitä, que somos imortais. että olemme kuolemattomia. Somos filhos de um Criador, Olemme yhden luojan lapsia, que é inteligência suprema. joka on kaikista suurin viisaus. Imaginem, Ja ajatelkaa, a inteligência suprema kaikista ylin viisaus. não é de nenhum homem, Se ei ole mikään ihminen, é do Criador. se on luoja. E onde nós podemos encontrar a sua inteligência? Ja mistä me löydämme hänen viisautensa? Na natureza, Me löydämme sen luonnosta. na própria vida. Me löydämme sen elämästä. A vida é cheia de sabedoria. Elämä on täynnä viisautta. Cada detalhe da vida Jokainen elämän yksityiskohta é uma lição. on opetus. Eu posso dar um exemplo. Voin antaa tästä esimerkin. A lição da paciência. Mikä onkaan se kärsivällisyyden opetus. Ninguém consegue nada Kukaan ei voi mitään sem paciência. ilman kärsivällisyyttä. Para nascer, Syntyäkseen tivemos que esperar 9 meses. pitää odottaa 9 kuukautta. Ou pelo menos 7. Tai 7 ainakin. Para plantar e colher, Jotta me voidaan kylvää é preciso ja esperar. kerätä, meidän pitää odottaa. A natureza é cíclica. Kaikki luonnossa on kiertokulkua. Eu tenho primavera, verão, mas tem outono e inverno. On olemassa kevät ja kesä, mutta sitten on myös syksy ja talvi. E a nossa vida também. Ja meidän elämässä samoin. Nós temos a primavera e verão, Meillä on kevät ja kesä, mas temos o outono e inverno da nossa vida, mutta on myöskin meidän elämämme syksy ja talvi, onde nós não temos mais tanta força física, jolloin meillä ei ole niin paljon fyysistä voimaa. mas temos mais sabedoria. Mutta meillä on silloin tietoa. Sabemos exatamente aquilo que queremos. Tiedämme, mitä haluamme. Há uma sabedoria na vida. Meidän elämässämme on tietämystä. Essa sabedoria é fruto da inteligência suprema. Ja tämä tietämys on ylimmän tietämyksen hedelmä. Mas além de inteligência, Mutta tietämyksen ja viisauden lisäksi Deus é amor infinito. Jumala on ääretön rakkaus. Então ele não condena ninguém. Eikä hän tuomitse ketään. Ele não discrimina ninguém. Hän ei erottele ketään. Todos são respeitados. Kaikkia kunnioitetaan. Todos são amados. Kaikkia rakastetaan Infinitamente. loputtomasti. E o que ele nos concede? Ja mitä hän sallii meille? Muitas vidas Hyvin useita ruumiillisia elämiä, para que a gente aprenda, jotta me oppisimme, para que a gente cresça. jotta me kasvaisimme. Cometemos erros Me teemme virheitä e corrigimos. ja korjaamme niitä. Aprendemos com eles. Me opimme niiden kanssa. Os erros são experiências. Meidän virheemme ovat kokemuksia. Você vai ficando cada vez mais espiritualizado. Ja sitä kautta meistä tulee yhä enemmän henkisempiä. E à medida que há um crescimento espiritual, Ja mitä pitemmälle meidän henkinen kehityksemme kasvaa, nós nos tornamos pessoas melhores. meistä tulee parempia ihmisiä. Quando encontramos alguém ignorante, Kun me kohtaamme jonkun tietämättömän, ou alguém que não consegue amar, joka ei tiedä eikä oppinut vielä rakastamaan. falta-lhe experiência. Häneltä puuttuu vielä kokemusta. E ele precisará viver Ja hän mais, tarvitsee elää vielä enemmän. voltar várias vezes, Hänen pitää palata tänne useita kertoja, até que ele fique maduro. kunnes hänestä tulee kypsä. É como um vinho. Se on niin kuin viini. Por isso a parábola das uvas Ja siksi hän käyttää sitä vertausta viinirypäleistä. é uma questão de tempo. Kyseessä on ajan mittaan tapahtuva prosessi. Diz Humberto de Campos, Umberto de Campos, autor do livro que o Peca traduziu, tämän Ilosanomakirjan kirjoittanut henki, que Deus usa o tempo, kertoo siitä, että Jumala käyttää aikaa, jamais a violência. vaan hän ei koskaan käytä väkivaltaa. Deus não violenta nenhum de nós. Jumala ei käytä koskaan väkivaltaa yhtään luomustaan kohtaan. Ele espera
Hän odottaa. Espera o nosso amadurecimento. Hän odottaa meidän henkistä kypsyyttämme. Como um agricultor Samalla tavoin kuin maanviljelijä, que planta a semente joka asettaa siemenen maahan e espera o crescimento. ja odottaa sen kasvamista. Porque ele sabe Koska hän tietää, que vai crescer. että se tulee kasvamaan. Se você plantou laranja, Jos me kylvetään uma hora vai nascer laranja. appelsiinin siemen, me tiedetään, että siitä tulee syntymään appelsiinipuu. Nós somos espíritus imortais. Me olemme kuolemattomia sieluja. Fomos criados com potenciais divinos. Meidät on luotu jumalallisen voiman ja viisauden kautta, E o amor jossa é o rakkaus nosso destino. on meidän kohtalomme. É uma questão de tempo. Ja se tapahtuu ajan mittaan. Tudo mais é temporário. Kaikki täällä on väliaikaista. Todos os nossos defeitos são temporários. Kaikki meidän heikkoutemme ja vikamme ovat ohimeneviä. O tempo vai corrigir a todos eles. Aika tulee korjaamaan. Há uma frase belíssima nesse livro, Boa Nova. Tässä kirjassa Ilosanoma on eräs hyvin kaunis lause. Trata-se de uma conversa de Jesus com seu apóstolo Mateus. Ja siinä Jeesus keskustelee opetuslapsensa Matteuksen kanssa. Jesus usa um símbolo. Jeesus käyttää vertauskuvaa. Ele diz que o tempo é como uma esponja Hän sanoo, että aika on niin kuin sieni, que suga joka imee as impurezas, epäpuhtaudet, as imperfeições. meidän likamme. É como lavar um prato. Vähän niin kuin puhdistaisi lautaasta. Você passa a esponja Siihen päälle vedetään sientä e aquilo que é sujo ja se mikä on likaa sai do prato lähtee irti siitä lautasesta e vai para a esponja. ja menee siihen sieniin. O tempo faz isso conosco. Sitä se aika tekee meidän kanssamme À medida que o tempo passa, ajan mittaan. nós vamos nos purificando. Me puhdistumme. Por isso, trabalhadores da vinha. Ja siksi viinitarhan työntekijät Mas isso é como uma Olimpíada. voidaan verrata myöskin Jogos Olímpicos. mikä se on? Siis olympiakisoihin. Todos já devem ter assistido aquela corrida da tocha. Kaikki muistavat sen, kun se olympiasoihtu kuljetetaan. Alguém corre com a tocha na mão Joku juoksee sen soihdun kanssa e passa para o outro. ja pistää sen seuraavalle juoksijalle. Ele pega a tocha e continua correndo. Ja tämä seuraava juoksija ottaa sen soihdun vastaan ja juoksee sen kanssa eteenpäin. Depois ele passa para outro. Ja hän antaa sen seuraavalle. Então nós somos herdeiros daqueles que vieram antes de nós. Ja me olemme juuri se sama, joka antoi sen soihdun meille itsellemme tähän ruumiilliseen elämään. Se nós estamos aqui hoje estudando esse assunto, Ja kun me tänään opiskelemme tätä asiaa, quantas centenas, milhares de homens e mulheres niin kuinka monta tuhatta tai sataa ihmistä me olemme olleet em séculos anteriores, meidän henkemme elämän aikaisemmissa vuosisadoissa, em outras civilizações, eri kansakunnissa. seguraram a tocha da espiritualidade. Me tuotiin sinne oma henkisyytemme soihtu. É um trabalho lindo. Se on kaunis työskentely. Nós podemos nos beneficiar Me voimme saada siitä suuren hyödyn. do trabalho que os outros fizeram. Voimme saada suuren hyödyn myös siitä, mitä muut ovat tehneet. Então é como se nós estivéssemos em cima Se on aivan kuin olisimme ylhäällä de um gigante. suuren vuoren päällä. Nossos antepassados são os gigantes. Ja meidän edeltäjämme ovat tehneet sen vuoren. Nós podemos enxergar mais Me voimme käydä yhä ylemmäs, porque estamos em cima do ombro deles. koska olemme heidän työnsä päällä. Quantos morreram? Kuinka moni heistä kuoli? Sócrates foi assassinado. Itse Sokrates, hänet tapettiin. O que Sócrates dizia, Mitä Sokrates sanoi? o que nós estamos falando aqui hoje. On sitä samaa, mitä me tänään puhumme. Quando Sócrates fez a sua defesa em Atenas, Kun Sokrates antoi puolustuspuheensa Ateenassa, ele simplesmente dizia: hän ainoastaan sanoi, o homem é uma alma ihminen on sielu, em um corpo. joka asuttaa ruumista. O corpo morre, Ruumis tulee kuolemaan, mas a alma sobrevive. mutta sielu tulee jäämään eloon. É preciso educar os jovens de Atenas Täytyy opettaa Ateenan nuoria, para que eles aprendam a cuidar jotta he oppivat pitämään huolta
das suas almas, heidän sieluistaan, e não somente dos seus corpos. eikä pelkästään ruumiistaan. E ninguém aceitou isso. Ja kukaan siihen aikaan ei sitä hyväksynyt. Ele foi julgado por isso. Ja hänet tuomittiin sen opetuksen takia. Quando ele estava preso, Ja kun hän oli vangittuna, a sua mulher foi visitar na prisão. hänen vaimonsa tuli vierailemaan häntä siellä vankilassa. E ela começou a chorar. Ja hänen vaimonsa rupesi itkemään. Ela disse assim: você está preso. Ja hän itkien sanoi, Sokrates, sinä olet vangittuna. Ele falou: não, Ja Sokrates sanoi, en ole. eu estou livre. Minä olen vapaa. Quem está preso Hän, joka on kiinni, foram os que me colocaram aqui. ne, jotka minut laittoivat näihin kahleisiin, he ovat itse asiassa vangittuina. Eu estou livre. Minä olen tästä vapaa. Ela disse: mas você vai morrer. Ja hänen vaimonsa sanoi, mutta sinä kuolet pian. E ele disse: mas todos vão. Ja Sokrates vastasi, mutta kaikki tulevat kuolemaan. Todos vão morrer. Jokainen heistä tulee kuolemaan. Ela disse: mas a sua morte é injusta. Não é justa. Mutta hänen vaimonsa sanoi, mutta sinun kuolemasi se on syytön, se on epäoikeudenmukainen. E ele perguntou: e você queria que fosse justa? Ja sitten hän kysyi vaimolta, no olisiko se parempi, että jos se kuolema olisi sitten ihan oikeudenmukainen. Era uma compreensão profunda Sokrateen viisaus oli niin syvällinen, de que a vida física että fyysinen elämä é provisória, on é väliaikainen, temporária. ohimenevä, A verdadeira vida vaan todellinen elämä é a do Espírito. on hengen elämä. E a verdadeira liberdade Ja todellinen vapaus é a liberdade interior on meidän sisäinen vapautemme. daquele que sabe Se, joka tietää, que é um espírito imortal joka tietää olevansa kuolematon e henki, que passa pela vida joka käy elämän läpi sem ficar preso olematta kiinni missään à matéria. materiassa. Ele usa, Hän käyttää. mas não se deixa escravizar. Hän käyttää materiaa, mutta ei tule materian orjaksi. Ele é o dono do carro. Hän on sen auton ohjaaja, Não é o carro que é dono dele. mutta auto ei ole se, mikä ohjaa häntä. Ele tem uma casa. Hänellä on koti, Não é a casa que tem ele. mutta ei se koti omista häntä. Então ele utiliza os bens, Joten hän käyttää omaisuuttaan, utiliza todos os bens käyttää materiaa com sabedoria tietämyksellä para o seu crescimento espiritual. oman henkisen kasvun rakentamiseksi. Isso já foi dito por Sócrates, Se kertoo jo Sokrates aikana, 500 anos antes de Cristo, 500 vuotta ennen Kristusta, 2500 anos atrás. 2500 vuotta sitten. Sócrates era um dos trabalhadores das primeiras horas. Ja kun me verrataan tätä, niin tiedetään, että Sokrates oli se ensimmäisen tunnin työntekijä. O trabalho dele era muito árduo, Hänen työnsä oli hyvin raskas, porque a humanidade ainda precisava crescer muito. koska ihmiskunnan piti kasvaa ja kehittyä hyvin paljon. Mas adivinhe, pense, Mutta ajatelkaa, as horas passaram aika kului eteenpäin. e nós Ja me estamos olemme na última hora. nyt viimeisellä hetkellä. A última hora. Nyt on viimeinen hetki. Podemos nos beneficiar Voimme ottaa siitä hyödyn irti. do trabalho de um Sócrates, Voimme ottaa hyödyn irti saman, mikä Sokrates aikanaan. do trabalho de Jesus, Sama, mikä Jeesus aikanaan. do trabalho de Moisés, Sama, mikä Mooses aikanaan. do trabalho de um Francisco de Assis. Franciscus Assisilaisen työ. Nós temos pouco de trabalho a fazer. Meillä on vain hyvin pieni työ tehtävänä. Estamos na última hora. Me teemme työtä viimeisillä hetkillä. Mas embora seja pouco tempo, Mutta vaikka se on lyhyt hetki, o nosso trabalho é muito intenso, meidän työmme on hyvin intensiivinen. porque nós estamos na hora Koska me olemme viimeisellä tunnilla da síntese, do resumo, do resumo, da síntese. joka kokoaa kaiken. Nós agora podemos olhar para o passado Voimme tarkastella menneisyyttämme e entender todos esses homens e mulheres que nasceram ao longo dos séculos. Voimme ymmärtää ne kaikki miehet ja naiset, jotka meissä ovat syntyneet vuosisatojen aikana. Homens e mulheres que falaram de uma vida espiritual. Me voimme ymmärtää niitä miehiä ja naisia, jotka puhuivat henkisestä elämästä. E nós podemos fazer em 10 anos, Ja voimme tarkastella 10 vuotta. o que eles precisaram de 3000 anos. Voimme tehdä 10 vuodessa sen, mitä he käyttivät
3000 vuotta. Porque hoje temos esses livros, Koska meillä on tänä päivänä nämä kirjat. temos grupo como esse, Meillä on tällaisia ryhmiä. podemos nos reunir, Me voimme kokoontua. podemos conversar sobre isso Voimme keskustella siitä com lucidez, selväjärkisesti, com inteligência, käyttäen älyä, sem fanatismo, ilman fanaattisuutta principalmente fanatismo religioso, ja etenkin ilman uskonnollista porque a fanaattisuutta, nossa fé é raciocinada, koska usko perustuu järkeilyyn. é uma fé de sabedoria. Se on tietämyksen kautta tullutta uskoa. Trabalhar nessa última hora Ja työskennellä yhdessä tällä viimeisellä tunnilla é um privilégio, on etuoikeus. grande privilégio. Se on hyvin suuri etuoikeus. E a humanidade dará um salto. Ja ihmiskunta tulee ottamaan hypyn eteenpäin. Isso está descrito no último livro de Kardec, Ja tämä on kerrottu Kardekin viimeisessä kirjassa, livro chamado A Gênese, jonka nimi oli que ainda Genesis, não foi traduzido, joka ei vielä ole käännetty suomeksi, mas em breve. mutta joka pian tullaan kääntämään. Peca é um trabalhador da última hora. Täällä on yksi viimeisen tunnin työntekijä. Ele trabalha rápido, Yritetään tehdä kovasti töitä. sabe que não pode perder tempo. Ei auta menettää aikaa. Acontecerá um fenômeno na humanidade. Ja tulee käymään niin, että ihmiskunta tulee As kokoamaan. populações serão substituídas. Ihmiskunnan sukupolvet tulevat vaihtumaan. Esse processo já começou. Ja tämä työskentely on jo alkanut. Está nascendo crianças Nyt tulee syntymään lapsia, surpreendentes. jotka ovat aivan ihmeellisiä. Elas são mais amorosas, He ovat paljon rakastavaisempia. mais He inteligentes, ovat paljon viisaampia. mais abertas. He ovat paljon avoimempia. Elas estão preparadas. He ovat valmisteltuja. Elas vão substituir Heitä tulee korvaamaan uusi sukupolvi. essa humanidade que faz guerra, Ja he tulevat korvaamaan niitä sukupolvia, jotka sotivat. essa humanidade que faz maldade, Tätä sukupolvea, joka tekee pahoja asioita. que tem preconceito, Jolla on paljon ennakkoluuloja. que não respeita a diferença, Joka ei kunnioita toisen erilaisuutta. a diferença de língua, Joka on kielellisissä vaikeuksissa. diferença de cor de pele, Jotka ovat erilaisia. Jotka eivät kunnioita toisen erilaista ihonväriä. diferença cultural. Jotka eivät kunnioita toistensa erilaista kulttuuria. Eu antes de ontem encontrei um jovem, Ja toissapäivänä hän kohtasi erään nuoren, filho da Adele, joka on erään ystävämme Adelen lapsi. fala 7 idiomas Hän puhuu 7 kieltä. e já está se interessando pelos aspectos da espiritualidade. Ja hän on jo kiinnostunut henkisistä näkökulmista. É uma pessoa leve, Hän on hyvin kevyt, amorosa, rakastava ihminen. sabe viver a vida Hän ymmärtää elämäänsä iloiten, de uma maneira mais suave, hyvin sopusointuisesti, com mais leveza. hyvin kevyesti. Então a população será substituída. Joten uusi sukupolvi tulee korvaamaan tämän kansan. Não quero assustar ninguém, Ei tällä haluta pelottaa ketään, mas há uma pergunta: mutta on eräs kysymys. você quer ficar? Haluatteko jatkaa heidän kanssaan? Você quer aproveitar? Haluatteko olla heidän kanssaan tästä paremmasta, ottaa osaa tähän parempaan tulevaisuuteen? Nós temos uma hora. Nyt meillä on 1 tunti aikaa. Nós podemos fazer em uma hora, Me voidaan tehdä 1 tunnissa talvez aquilo que nós não fizemos ehkä jotain semmoista, mitä emme ole tehneet em 3.000 anos. viimeisen 3000 vuoden aikana. Pense um pouco. Ajatellaan hetki. Quando Moisés estava ensinando as suas lições, Kun Mooses antoi niitä opetuksia, onde você estava? missä me oltiin? O que você estava fazendo? Mitä minä silloin 3000 vuotta sitten olin tekemässä? Quando Jesus estava ensinando o amor, Kun Jeesus oli maan päällä opettamassa meille rakkautta, muitos de nós estavam atirando pedras, kuinka moni meistä oli heittämässä kiviä hänen päälle? mas o tempo passou. Mutta aika kävi eteenpäin. O tempo sugou as nossas imperfeições. Aika imi meidän epäpuhtauksiamme. Nós amadurecemos. Me kasvoimme. Nos tornamos pessoas melhores. Meistä tuli parempi. E chegou a hora. Ja tuli nykyhetki. A hora de fazer em pouco tempo
Ja nyt meidän pitäisi tehdä hyvin lyhyessä ajassa, o que não fizemos em milhares de anos. mitä emme tehneet vuosituhansien aikana. Esses são os trabalhadores Ja näitä ovat kaikki ne työntekijät, da última hora. jotka työskentelevät viimeisellä hetkellä. Para encerrar, Ja jotta voimme päättää, eu gostaria de ler uma mensagem haluaisimme lukea erään kommunikoinnin, que o Peca vai traduzir. jonka kuulemma minä tulen kääntämään, É uma mensagem do Espírito Emmanuel, jonka on alun pitäen antanut henki nimeltään Emmanuel, que orientava Francisco Cândido Xavier. joka oli Francisco Cândido Xavierin henkiopas. Essa mensagem se chama Auxílio do Alto. Ja tämän viestin nimi, kommunikoinnin nimi oli Apu ylhäältä. E ela diz assim: Ja se sanoo seuraavaa. Deus auxilia sempre. Jumala auttaa aina. Deus sempre nos ajuda. Jumala ei koskaan lakkaa auttamasta. Observa, porém, o edifício, o prédio de apartamentos. Mutta tarkastele kuitenkin rakennusta. O mais simples deles, Kaikista yksinkertaisinta, que foi construído no mundo. jota rakennettiin maan päällä. Todos os recursos Kaikki resurssit procedem da bondade infinita. tulevat äärettömästä hyvyydestä. Quais recursos? Ja mitkä ovat ne resurssit? A inteligência do arquiteto, Se on suunnittelijan viisaus, a força do trabalhador, työntekijän voima, o solo, maaperä, os materiais empregados na obra. rakennuksessa käytetyt raaka-aineet. Todos eles são presentes da divindade, Kaikki ne ovat Jumalan lahjoja. dons da eterna sabedoria. Ne ovat ikuisen viisauden lahjoja. Mas Mutta o projeto, a planta do edifício, sen rakennuksen piirustukset, a madeira, os parafusos, os pregos, se puutavara, se ruuvit, ne naulat, o trabalho realizado se työ, miten se rakennettiin yhteen, é nosso. se on meidän. O agricultor Maanviljelijä, pede a Deus um bom tempo, hän pyytää Jumalalta hyvää säätä, mas ele não colhe se não plantar. mutta hän ei tule keräämään satoa, jos hän ei kylvä. As leis de Deus protegem a casa, Jumalan lait suojelevat kotia, mas se o morador dessa casa mutta jos tämän talon asukas não cuida dela, ei pidä siitä talosta huolta, essas mesmas leis de Deus samat Jumalan lait transformam a casa numa ruína, tulevat muuntamaan sen talon raunioksi. até que apareça alguém Kunnes paikan päälle saapuu joku, que tenha compreensão joka ymmärtää do próprio dever omasta velvollisuudestaan e que se propõe a reconstruir a casa ja joka lähtee rakentamaan taloa e a cuidar dela. ja pitämään sitä huolta. Em toda parte, Ja kaikkialla a natureza pede o apoio de Deus, luonto pyytää Jumalan apua, mas não deixa de pedir também mutta se ei koskaan lappaa pyytämästä myöskin o auxílio do homem. ihmisen apua. É uma parceria, Se on yhteistyötä. é um trabalho conjunto. Se on yhdessä tehtyä ponnistelua. A criação pode ser comparada. Luomakunta sitä voidaan verrata Há uma imensa propriedade, hyvin suureen maa-alueeseen. Isso lembra a parábola da vinha, Ja se muistuttaa meitä tästä viinitarhan, uma grande propriedade, hyvin suuresta viinitarhan vertauskuvasta. porque toda a criação é de Deus, Koska kaikki luomakunta on Jumalasta lähtöisin. a natureza inteira. Kaikki luonto on Jumalasta lähtöisin. Um Criador que usufrui dessa criação Ja luoja, joka käyttää tätä luomakuntaansa hyväkseen, juntamente com todas as criaturas, sen kaikkien luomusten kanssa, num regime de condomínio, samalla tavoin kuin esimerkiksi kerrostalossa. um condomínio perfeito.
ja täydellisessä kerrostalossa. Mas nesse condomínio, Mutta tässä talossa as responsabilidades crescem. kaikki vastuut jakautuvat ja kasvavat suuremmaksi. À medida em que nós adquirimos mais conhecimento Sitä mukaan, kun me hankimme enemmän tietämystä, e à medida que nós recebemos mais bens. ja sitä mukaan, kun me saamme enemmän resursseja, Portanto, ajuda-te ja sen vuoksi on hyvin tärkeää auttaa itseään, que o céu te ajudará. jotta taivas auttaisi meitä. Isso significa que Ja se tarkoittaa, Deus está sempre disposto a fazer o máximo, Jumala on aina valmis tekemään kaikkensa, desde que cada um de nós faça o mínimo. jos me vain itse tehtäisiin edes hyvin vähän. Nós estamos na criação Me kuulumme luomakuntaan com Deus. Jumalan kanssa, Ele sempre cumpre a parte dele, ja hän aina tekee oman osansa, mas precisamos fazer a nossa. mutta meidän täytyy tehdä oma osuutemme. Essa parábola dos trabalhadores da última hora. Ja näin päätämme tämän viimeisen hetken työntekijän vertauskuvan. É convite Se on eräänlainen kutsu. a assumirmos a nossa vida, Me ottaa vastuu omasta elämästä, o nosso destino, omasta tulevaisuudesta e começarmos a ajudar Deus ja alkaa auttamaan Jumalaa, para que Ele possa nos ajudar. jotta hän voisi meitä auttaa. Muito obrigado. Paljon kiitos. No niin, löytyykö kysymyksiä? Vai onko kaikki jo evankeliumista täysin selvää? Ensimmäinen kysymys. Tästä Jeesuksen vertauksesta tästä viinitarhasta, ja kun se meni niin nopeasti ohi, niin voisiko vielä selvittää se, että mikä oli se viinitarha, mikä oli viiniköyhys, mikä oli viinirypäile, mikä oli viini? Ela gostaria que você destacasse quando Jesus, quando foi utilizado a comparação da vinha, e que foi esse terreno de vinha estava crescendo, qual isso comparava, qual foi esse galho onde fruta crescia, qual era a fruta, qual era o vinho. A passagem que nós lemos no Livro dos Espíritos Se otos, minkä otimme Henkien kirjasta, faz uma comparação entre uma plantação de uva, se vertaa viinitarhaa, que nós chamamos de vinhedo. jota voi viinimaaksi. Aqui na Europa é muito comum produtores de vinho. Ja täällä Euroopassa hyvin paljon kasvaa, on viinitarha, jossa tuotetaan viiniä. A comparação é entre uma vinha Hän vertaili sitä viinitarhaa. e o crescimento espiritual. Hän vertasi sitä henkiseen kasvuun. O espírito Henki está num corpo físico, on fyysisessä ruumiissa. assim como o suco da uva Vastaavalla tavalla kuin viinirypäleen está mehu naquela na fruta. on siinä viinirypäleessä. E como que o produtor faz? Ja kuinka se viinintekijä toimii? Ele esmaga a uva, Hän puristaa sen viinirypäleen extrai o líquido ja siitä tulee se mehu e processo de fermentação ja sen jälkeen käymisen kautta produz o vinho. siitä tulee viini. Assim também com a evolução do espírito. Vastaavasti tapahtuu ihmisen hengen kanssa. Quando o espírito começa a sua evolução, Kun ihmisen henki alkaa kehitystaipaleensa, ele se identifica totalmente com seu corpo. hän on hyvin kiinni siinä ruumiissaan. Para ele tudo é o corpo. Hänelle kaikki on sitä ruumista. Só existe a vida material. Hänellä on kaikki materiaalista elämää. E muitas vezes toda a sua vida Ja usein koko hänen elämänsä pode ser resumida voidaan tiivistää em comer, syömiseen, dormir nukkumiseen e multiplicar a espécie. ja lisääntymiseen. Quantos milhões de pessoas no mundo Kuinka monet miljoonat ihmiset maailmassa vivem assim? elävät tällä tavoin? Não há propósito, Ei ole mitään suurempaa tarkoitusta. não há uma visão. Ei ole mitään suurempaa näkemystä, Ele se dedica totalmente ao mundo material. vaan he omistautuvat vain materiaaliselle elämälle.
É o tempo que vai trabalhando esse espírito. Ja aika työskentelee näiden ihmisten henkien kanssa. A palavra é trabalho. Ja tärkeä sana on työskennellä. Porque ele precisa viver essa experiência. Koska hänen täytyy elää näitä kokemuksia. Muitas vidas. Useita ruumiillisia elämiä. Até que ele comece a sentir falta de algo. Kunnes hän alkaa tuntea, että hänen elämästä puuttuu jotain. Não consegue mais se sentir feliz. Hän ei pysty tuntemaan onnellisuutta. Apenas comendo, Ainoastaan syömällä, dormindo nukkumalla e multiplicando ja as espécies. lisääntymällä. Ele sente falta de espiritualidade. Hän tuntee henkisyyden puutetta. Uma alegria interior. Sisäistä onnellisuutta. Ele precisa se identificar com uma causa, Hän haluaa löytää luojansa. com uma ideia. Hän haluaa ymmärtää asioita. Geralmente uma causa humanitária. Hän haluaa löytää jonkun inhimillisen tekijän. Quando ele chega nesse estágio, Ja sillä hetkellä, você pode sentir já o cheiro do vinho. sillä kehityksen hetkellä, hän pystyy jo tuntemaan tuoksun viinistä. É claro, eu estou falando de um símbolo. Ja me käytetään vertauskuvallista ilmaisua. É importante frisar. Täytyy muistaa, Isso é uma simbologia. että kyseessä on vertauskuvallinen esitystapa. À medida que ele deixa de se identificar com o corpo, Ja sitten kun hän jättää taakseen sen kehitysvaiheen, jolloin hän on täysin kiintyneenä siihen ruumiiseensa, ele pensa: hän lähtee ajattelemaan. eu sou mais que o corpo. Minä olen vähän enemmän kuin ruumis. Eu tenho outras necessidades. Minulla on muita tarpeita. Nesse momento, Sillä hetkellä começa um trabalho espiritual. alkaa henkinen työ, Mas é um trabalho longo, mutta sekin on hyvin pitkäaikainen. porque para que nós consigamos ter espiritualidade, Jotta me voimme löytää henkisyyden, eu preciso adquirir muitas habilidades, täytyy löytää useita kykyjä, habilidades espirituais. useita henkisiä kykyjä. São experiências. Ne ovat kokemuksia. Receber uma ofensa He tulevat saamaan uhkauksia. e não devolver Heidän pitää oppia olemaan antamatta siitä takaisin. requer aprendizado, Tämän toteuttaminen vaatii oppimista. exige um treino. Sitä varten pitää harjoitella. Ter paciência Pitää oppia kärsivällisyyttä. exige um treino. Ja sekin vaatii opetusta. Confiar em Deus Luottamus Jumalaan. quando tudo à nossa volta Silloin kun kaikki ympärillämme é sofrimento e dor, on kärsimystä ja kipua, exige muita maturidade interior. täytyy olla hyvin paljon sisäistä kypsyyttä. E esse é um processo de crescimento espiritual Ja tämä on henkisen kasvun prosessi, que no fundo joka syvällä é guiado por Deus, on Jumalan ohjaama. porque cada um tem sua hora, Koska jokaisella meillä on oma hetkemme. cada um tem o seu momento. Jokaisella meillä on meidän oma kehitysvaihe. E nós podemos observar a nós mesmos. Me voimme nähdä sen omassa itsessä. Cada um despertou num momento determinado. Jokainen meistä on herännyt jollakin hetkellä. Isso foi conduzido pela inteligência suprema. Ja se on kaikista suurimman viisauden É um ohjauksessa. trabalho que Deus faz em nós, Ja se on se työ, mitä Jumala tekee meissä em silêncio. hiljaisuudessa. Ninguém percebe. Kukaan ei sitä huomaa. Às vezes nem nós mesmos percebemos. Joskus emme me itsekään sitä huomaa. É isso que a parábola quer dizer. Ja se on mitä tämä vertauskuva haluaa opettaa. Mas podemos pensar também na Terra. Mutta voimme myöskin ajatella sitä koko maa. Há 2000 anos atrás, 2000 vuotta sitten as pessoas se reuniam em Roma ihmiset kokoontuivat Roomaan para jantar. Syömään päivällistä. Parece normal. Se tuntuu ihan normaalilta. E eles ouviam música. He kuuntelivat musiikkia, Mas antes de fazerem a refeição, mutta ennen kuin he tekivät ruokansa, duas pessoas lutavam 2 ihmistä taisteli até a morte. kuolemaan asti. Enquanto eles não vissem homem matando o outro, Ja kun he eivät nähneet yhtä ihmistä tappamassa toista o sangue sendo derramado, ja veri vuotamassa maahan, eles não iam comer. he eivät aloittaneet sitä syömistä. Você gostaria de ir num jantar desse? Haluaisitko mennä tämmöisille päivällisille? Eu não gostaria. Ei minä ainakaan. Mas há 2000 anos atrás, Mutta 2000 vuotta sitten era a diversão. se oli huvitus.
As pessoas se sentiam felizes Ihmiset tunsivat siitä onnellisuutta, presenciando isso. kun he katsoivat sitä. Então a humanidade cresceu. Joten ihmiskunta on kehittynyt. Ela aprendeu. Hän oppi jotain. Ela ficou mais sensível, Siitä tuli herkempi mais espiritualizada. ja enemmän henkisempi. É claro que algumas pessoas, On selvää, että tietyt ihmiset ou mesmo alguns povos, ja tietyt kansat ainda estão atrasados. ovat vielä jäljessä. Numa escola, Eräässä koulussa os alunos não estão todos no mesmo ei nível. kaikki oppilaat ole samantasoisia. Alguns aprendem mais rápido, Jotkut oppivat nopeammin, outros demoram um pouco mais. jotkut keskityvät oppimisessa vähän pitempään, Mas todos vão aprender. mutta kaikki oppivat. Esse trabalho da humanidade Ja tämä on ihmiskunnan työ. de espiritualizar as pessoas Antaa ihmisille henkisyyttä. leva milhares de anos. Se vie tuhansia vuosia. Mas o que essa parábola diz Mutta se, mitä tämä vertauskuva meille sanoo, é que esse trabalho já está sendo feito há 3.000 anos. että tätä työtä on tehty jo 3000 vuotta. Não começou ontem, Se ei alkanut eilen, começou há muitos séculos atrás. vaan monia vuosisatoja sitten. E nós precisamos aproveitar o momento, Ja meidän pitää käyttää hyväkseen tätä hetkeä, porque a terra também progride. koska maa myöskin kehittyy. Houve um tempo Oli aika, que dinossauros andavam aqui. jolloin dinosaurukset kulkivat maan päällä. Nós morávamos nas cavernas. Me asuimme silloin luolissa. O tempo passou. Aika meni eteenpäin. A terra evoluiu. Maa kehittyi. Passou de um mundo primitivo Se meni primitiivisestä kehitysasteesta para um mundo de aprendizado duro, kovan opin kehitysvaiheeseen. aprendizado sofrido. Se on kärsimyksen kehityksen vaiheeseen. Mas agora a terra vai passar para um outro nível, Mutta nyt tulemme käymään seuraavaan um kehitystasoon. mundo de regeneração, Se tulee kehittäväksi maasta tulee kehittävä maailma. um mundo em que as pessoas desejam a paz. Se on maailma, jossa ihmiset haluavat rauhaa. Elas desejam viver em He paz. haluavat elää rauhassa. Elas querem ser felizes, He haluavat olla onnellisia. mas elas são fraternas, elas têm fraternidade, Heistä löytyy enemmän veljeyttä. elas têm caridade. Heistä löytyy enemmän hyväntekeväisyyttä. Teremos problemas, Ihmisillä jatkuu ongelmat, mas todos vão se unir para resolver o problema, mutta kaikki kokoontuvat yhteen ratkaistakseen niitä ongelmia. porque nós teremos amor um pelos outros. Koska meillä on rakkausta toisiamme kohtaan. E a nossa fé em Deus Ja meidän uskomme Jumalaan será uma fé cheia de caridade. on usko, joka on täynnä hyväntekeväisyyttä. Nós não conseguiremos matar uma outra pessoa Me emme voi tappaa toista ihmistä por causa da nossa fé. meidän uskomme takia. A nossa fé será uma fé bondosa. Meidän uskomme on hyvän tahtoinen. E esse tempo está chegando. Ja tämä aika on tulossa lähemmäksi. E por isso a parábola da última hora Ja siksi me puhutaan nimenomaan viimeisistä tunnista. está próxima, Se on hyvin lähellä. já está chegando. Se jo tulee. Outras pessoas estão nascendo. Toiset ihmiset tulevat syntymään. Nós teremos um grande crescimento das artes, Meillä tulee olemaan suurta taiteiden kasvua, da literatura, suurta kirjallisuuden do kehitystä, cinema, da música. elokuvissa, musiikissa. Teremos políticos honestos e honrados, Maan päällä tulee olemaan kunniallisia ja rehellisiä poliitikkoja, pessoas que vão utilizar a sua inteligência ihmisiä, jotka käyttävät älykkyyttään para o bem da humanidade. ihmiskunnan hyväksi. Então toda a inteligência Joten kaikki viisaus será utilizada tulee käytetyksi para o bem. hyvän tekemiseen. Vamos pensar um pouco. Ajatellaan hieman, Quanta inteligência é usada para o mal? kuinka paljon paha käyttää älykkyyttä hyväksi. Quanto dinheiro é gasto na maldade? Kuinka paljon rahaa käytetään pahan tekemiseen. Basta pensarmos nas drogas, nos entorpecentes, Voidaan ajatella vaikka huumeita ja huumaavia aineita. nas organizações criminosas Voidaan ajatella rikollisjärjestöjä, que movimentam bilhões de euros, jotka liikuttavat miljardeja euroja, bilhões de dólares. miljardeja dollareita. Mais de 60% do crime no mundo Yli 70% maailman rikollisuudesta vem do tráfico de entorpecentes. tulee huumausaineiden seurauksena. O tráfico de drogas Huumeiden myynnistä gera
toda uma quantidade de crimes. Ja ne tuottaa suuren määrän rikollisuutta. Imagine esse dinheiro sendo usado para escolas, Ajatellaan, jos tämä raha käytettäisiin esimerkiksi kasvatuksiin, para salas de concerto musical, vaikka konserttihalleihin, para hospitais. sairaaloihin. Imaginem as pessoas tendo consciência Ajatellaan, jos ihmisillä olisi tietoisuus, de que elas não vão morrer, että he eivät tule koskaan kuolemaan. que essa mentira foi contada para os homens. Että se valhe tuli kerrotuksi ihmisille. Disseram, você vai morrer, Ihmisille sanottiin, sinä tulet kuolemaan. então viva com ansiedade, Ihmisille sanottiin, elä ja ota tästä elämästä kaikki irti. tenha pressa, Tässä ei ole paljon aikaa. não seja bondoso, Ei tarvitse olla hyvän tahtoinen. você tem que ser esperto, inteligente, Pitää ottaa tilanteesta hyötyä. você tem que ser um vencedor. Tämä materiaalinen ajattelu, se tuo tällaista voitonhakua. Mas então as pessoas aprenderão outras coisas. Mutta ihmiset oppivat uusia asioita. Aprenderão que se nós queremos felicidade, He oppivat, että jos haluamme onnellisuutta, nós temos que aprender a dividir. meidän täytyy oppia jakamaan. Se todos estiverem bem, Jos kaikilla on hyvä olla, a terra será um paraíso, niin maa tulisi olemaan silloin paratiisi. porque todos cuidaremos uns dos outros. Koska me kaikki pidämme huolta toinen toisistamme. Então não haverá medo. Joten kenelläkään ei olisi pelkoa. Ninguém terá medo do futuro, Kukaan ei pelkäisi tulevaisuutta. porque ele terá certeza Koska kenellä tulisi olemaan varmuus, de que é imortal että tulee olemaan, että on kuolematon e de que o próximo ja lähimmäinen é seu irmão. on sinun veljesi. Você pode contar com ele, Ja voit luottaa häneen. ele vai te ajudar, Hän tulee auttamaan sinua. você vai ajudá-lo. Sinä autat häntä. Somos todos irmãos. Kaikki olemme veljiä. Será uma nova humanidade. Se tulee olemaan uusi ihmiskunta. Esse trabalho já foi predito. Tämä tulevaisuus on meille jo aikaisemmin kerrottu. Isso já está planejado. Se on suunniteltu. É fato. Se on fakta. Nós temos que aproveitar o tempo. Ja meidän täytyy käyttää hyväksi tämä viimeinen hetki. Esse trabalho Tämä työ foi simbolizado kerrottiin vertauskuvallisessa muodossa nessa parábola de Jesus. tässä Jeesuksen Como queria contar isso há 2000 anos atrás? Kuinka kertoa tämä 2000 vuotta sitten? Como queria explicar isso para aquelas pessoas? Kuinka voisi selittää sen aikaisille ihmisille? Então ele era tão inteligente Jotta Jeesus oli niin viisas. que ele olhou para agricultores, Ja hän katsoi niitä maanviljelijöitä. viu eles plantando uva. Hän näki heidän kasvattavan viinirypäleitä E pensou, ja mietti, é a mesma coisa. se on sama asia. O trabalho é o mesmo. Työ on sama. Eu vou construir uma história. Ja hän lähti siitä kertomaan tarinaa. E essa história chegou até nós. Ja tämä tarina saapui Era meille cheia de sabedoria. täynnä viisautta, Se nós conseguimos extrair jonka me pystymme ottamaan siitä ulos. o sentido Sen tarkoitusperän, que está guardado na história. joka on siinä tarinassa sisällä. Seuraava kysymys. Prossimo. No niin, minäpä sanon tämän lainaan. No joo, mä haluaisin kysyä tämmöisestä maailman lopusta, joka on aika voimakas tapahtuma. Kun mä luen Raamattua, niin mulle tulee sellainen mielikuva, kun Jeesus puhuu opetuslapsilleen, että Jeesus oletti, tai Jeesus tavallaan sanoi, että joku elää vielä silloin, kun tämä tapahtuu, Jumalan valtakunta tulee. Niin sitten mulla on sellainen vanha Raamattu, jonka selityksessä sanotaan myöskin, että Jeesus luuli, että se tuli sen sukupolven aikana tämä Jumalan valtakunta maan. Minä tulee kysymään, että mikä on se Jeesuksen opetus maailman lopusta? Sopiko? Sopii. Joo. Qual è l'insegnamento de Jesus a respeito do fim do mundo? Nós assistimos no cinema Me katsoimme erään elokuvan, filmes que são catástrofes. elokuva, joka kertoo katastrofeista, O mundo sendo destruído. jossa maailma tuhoutuu. E isso espalha medo. Ja se herättää ympärilleen paljon ihmisten pelkoa, Porque o medo domina as pessoas. koska pelko hallitsee ihmisiä.
É uma estratégia. Se on eräs strategia, Você deixa as pessoas com medo kun ihmiset jätetään peloissaan, olemaan pelossaan, e elas podem ser niin controladas. silloin heitä on helpompi kontrolloida. Mas o que nós aprendemos na doutrina espírita, Mutta se, minkä spiritismin kautta olemme oppineet, se você olhar para o céu da Finlândia, jos katsotaan Suomen taivaalle, verá um céu repleto de estrelas, me nähdään taivas täynnä tähtiä. muitos sistemas solares, Hyvin monia muitas, aurinkokuntia, muitas galáxias, hyvin monia galakseja, todas elas repletas de planetas. joissa kaikissa on paljon planeettoja. Essa é a casa de Deus. Tämä on Jumalan koti. É infinita. Se on loputon. Então essa sensação de medo, Joten tämä pelon tunne ela diminui pienenee, quando nós compreendemos que somos imortais. kun ymmärrämme, että olemme kuolemattomia. O que Jesus disse sobre o fim do mundo Se, mitä Jeesus opetti maailman lopusta, não é do mundo físico, ei ole fyysisen maailman loppu. é da civilização. Se oli sivilisaation loppu. Uma civilização de homens materialistas. Se oli sellaisen sivilisaation loppu, joka elää materiaalisesti. E de o surgimento de uma nova humanidade, Ja se tuo esiin uuden ihmiskunnan saapumisen, mais espiritualizada. joka on enemmän henkinen, Então é um novo mundo. joka on uusi maailma. Quando ele estiver implantado, quando ele estiver construído, pronto, o novo mundo, Ja silloin, kun uusi maailma on rakennettu valmiiksi, nós vamos achar muito estranho esse mundo em que vivemos, niin me tulemme katsomaan tätä mennyttä maailmaa hyvin oudoksuen. porque tudo será tão diferente. Koska siinä uudessa maailmassa asiat tulevat olemaan niin erilaisia. Nós vamos viver com tanta fraternidade, amor e inteligência. Me tulemme elämään niin paljon rakkaudella, veljeydellä ja viisaudella. Inteligência usada para o bem, Ja sitä viisautta käytetään hyvään. que vamos olhar para trás Ja me näemme menneisyytemme e vamos pensar: ja tulemme ajattelemaan, meu Deus, hyvänen aika. nós éramos dinossauros. Olimmeko aivan kuin villipetoja? Esse mundo acabou. Onneksi tämä maailma on loppunut. Nesse sentido, Tässä o ajattelutavassa mundo vai acabar, tämä maailma tulee loppumaan. porque é um mundo moral, Koska moraalinen maailma, não físico. ei fyysinen maailma, Tudo terá que ser reconstruído, se täytyy rakentaa uudestaan. terá que ser repensado, Se täytyy ajatella uudestaan. terá que ser feito com mais Se inteligência, täytyy tehdä viisaammin, com mais bondade. suuremmalla hyvyydellä, Mais inteligência e mais bondade, suuremmalla hyväntahtoisuudella ja suuremmalla viisaudella. e teremos um mundo novo. Ja sitä kautta tästä tulee uusi maailma. É sobre isso que Jesus falava. Siitä Jeesus puhuu. Mas ele utilizava símbolos. Mutta hän käytti vertauskuvia. Quando nós interpretamos esses Ja símbolos, kun me tulkitsimme näitä vertauskuvia literalmente, kirjaimellisesti, tudo soa muito estranho. kaikki kuulostaa hyvin oudolta. Eu me lembro no Brasil Hän muistaa Brasiliassa, que fui falar sobre esse tema. jossa puhuttiin tästä teemasta. E então veio me procurar uma jovem Hänen luokseen tuli puheille eräs nuori, que estava grávida. joka oli raskaana. E ela foi conversar comigo Ja hän tuli puhumaan e começou a chorar. ja alkoi itkeä. E ela estava com o evangelho na mão. Ja hänellä oli evankeliumi kädessä. E ela leu uma frase de Jesus. Ja hän luki erään Jeesuksen Olha o que ele disse: lauseen ja sanoi, coitada das grávidas. jossa hän sanoi, että voi teitä raskaana olevat. Que pena das que amamentarem naqueles dias. Voi heitä, jotka ruokkivat äidin maidolla lapsia niinä päivinä. E ela falou: eu estou grávida. Ja hän sanoi, että minä olen nyt raskaana. Daqui a pouco eu vou amamentar meu filho. Kohta minä tulen ruokkimaan lastani. Então nós tivemos que explicar. Joten heidän täytyy mennä selittämään tälle. Não poderia interpretar literalmente, Ei pidä ajatella näitä opetuksia kirjaimellisesti, porque aquilo é um símbolo. koska kyseessä on vertauskuvalinen esitystapa. Jesus não estava falando de uma gravidez material. Jeesus ei puhunut materiaalisesta raskaudesta. Ele estava falando de uma outra gravidez. Hän puhui toisenlaisesta raskaudesta.
que ele estava querendo dizer Ja mitä hän oli opettamassa? é que uma nova pessoa está sendo gerada Että uusi ihmiskunta, uusi sukupolvi tulee kasvamaan dentro de nós. meidän sisässämme. E é bom que a gente fique atento Ja on syytä pitää huolta siitä, para que esse novo homem nasça logo. että tämä uusi lapsi, uusi sukupolvi tulee syntymään mahdollisimman pian. É a mesma mensagem. Sama viesti. Vamos aproveitar a última hora. Käytetään hyväksi tämä viimeinen hetki. Cuidar dos interesses do Espírito. Pidetään huolta meidän henkisistä intresseistämme. Porque milhões e milhões de pessoas Koska tuhannet ja tuhannet ihmiset ficarão apavoradas. olivat kauhuissaan. Porque vivem apenas Koska he elävät ainoastaan em função da matéria. materiaalisesta näkökulmasta. E quem vive apenas em função do corpo e da matéria Ja se ihminen, joka elää pelkästään fyysisestä materiaalisesta näkökulmasta, vai ficar com muito medo. tulee pelkäämään hyvin paljon. Porque a mudança dá medo. Koska muutos antaa pelkoa. A mudança nos deixa inseguros. Muutos jättää meihin epävarmuutta. Você só sente força Sinä voit tuntea voimaa ainoastaan, se conectar-se com o seu espírito. jos pystyt luomaan kontaktin omaan Se henkilösi. você se voltar para dentro de você mesmo Löytämällä oman syvimmän itsesi. e estabelecer uma conexão com o alto. Anteeksi nyt, mutta mä en niinkään olisi halunnut tätä maailmanlopun kuvausta, vaan nimenomaan Jeesuksen suhtautumista ajallisesti, koska Raamatussa hän puhuu niin kuin, että se tapahtuisi melko pian sen sukupolven aikana. Niin miten tämä ajankohta kiinnostaa minua, ei itse se maailmanloppu. Ele gostaria de saber quando isso acontece. No, porque ele entendeu que Jesus falou na época dele, a época dele isso aconteceria. Isso é uma Bíblia, uma tradução da Bíblia. Essas traduções são um problema. Hän sanoi, että eri käännökset, mitä on nykypäivänä tarjolla, niin ne ovat hyvin ongelmallisia. Quando eu comecei o trabalho de traduzir do grego para português, Kun hän lähti kääntämään kreikan kielestä portugalin kielelle, fiquei bastante surpreso com algumas traduções. hän ihmetteli hyvin paljon tiettyjä Porque käännöksiä, tinha o texto original grego koska hänellä oli kreikankielinen alkuperäisteksti, e olhava para certas traduções que deturpavam tudo. ja hän näki, että tietyt käännökset muusivat sen tarkoituksen kokonaan. O que nós temos de informação na doutrina espírita Ja se, mitä meille spiritismin kautta on kerrottu, é que todo esse processo että kaikki tämä que prosessi, nós estamos falando agora josta me puhumme nyt, vai se realizar entre 50 e 100 anos. tulee tapahtumaan De 50 a 100 anos. Isso, daqui para frente. Tulee tapahtumaan noin 50-100 vuotta tästä eteenpäin. Entre 50 e 100 anos. O processo de renovação da Terra. Ja siinä aikana tulee tapahtumaan tämä maan uudistuminen. Mas é preciso tomar cuidado com algo. Mutta täytyy pitää huolta seuraavasta asiasta. Essa obra ainda não está traduzida para o finlandês. On eräs teos, jota ei ole käännetty vielä suomen kielelle. Uma obra de Kardec chamada A Gênese. Tämän teoksen nimi on Genesis. E no último capítulo dessa obra, Ja tämän Genesis-kirjan viimeisessä ele luvussa fala sobre esse período agora, dos próximos 50, 100 anos. hän puhuu tästä 50-100 vuodesta, Exatamente desse período. joka on se ajanjakso, mitä me nyt elämme. Que os espíritos disseram para ele Jolloin, ja henget sanoivat hänelle, que não ficassem procurando fora, että älkää etsikö merkkejä muualta, porque a renovação seria sutil. koska se muunnos tulee tapahtumaan hyvin hienovaraisesti. A revolução Se mullistus se daria na maternidade. Nas maternidades, nos hospitais onde nascem crianças. se tulee tapahtumaan äitiyden myötä. Então não adianta ficar esperando estrelas caírem do céu, On turha odotella ja katsoa taivaan merkkejä. maremotos, On turha odotella, sanotaan, merenjäristyksiä ja vulcões. tulivuoren purkauksia. A revolução é silenciosa. Se muunnos tulee tapahtumaan hiljaisuudessa.
Todos que têm crianças pequenas Kaikki, joilla on pieniä lapsia, sabem do que eu estou dizendo. ymmärtävät, mistä puhutaan. Elas estão diferentes. Lapset ovat tänään erilaisia. E virão outras mais diferentes ainda. Ja tulevaisuus tulee tuomaan vielä erilaisempia lapsia. Eu me recordo de um casal que me procurou no Brasil. Hän muistaa erään pariskunnan, joka tuli hänen puheelle Brasiliassa. O pai é um piloto de avião comercial. Tämän perheen isä on lentokoneen kapteeni. E ele estava assustado. Ja hän oli hyvin ihmeissä, Porque ele é um homem lógico, koska hän oli hyvin looginen ihminen. materialista, Hyvin materiaalista elämää. objetivo. Materiaalisesti ajatteleva ja objektiivinen E ihminen. ele estava dirigindo e a sua filhinha de 3 anos, Hän oli ajamassa hänen 3-vuotias lapsensa, de repente ela pergunta: kysyi häneltä, papai, isä, quanto tempo demora para a gente voltar para cá? kuinka kauan menee, että me palataan tähän? E ele ficou assustado Ja hän e perguntou: eu não entendi sua pergunta, filhinha. kysyi lapselta, mitä sinä oikein haluat sanoa? Quanto tempo demora quando a gente vai lá para cima até voltar para cá? Ja hänen lapsensa kysyi, isä, kuinka kauan meillä menee siitä, että me mennään sinne ylös ja tullaan takaisin? Ele falou para ela: filha, eu não sei se a gente volta. Ja hän sanoi sitten lapselle, että en tiedä palataanko. E a criança respondeu: Ja lapsi vastasi, papai, que a gente volta, eu tenho certeza. isä, kyllä me tullaan takaisin, mä oon ihan varma siitä. Eu quero saber quanto tempo demora. Mutta haluan tietää, kuinka kauan siinä menee. É um desafio, Ja se on hyvin suuri haaste, porque uma criança koska pieni lapsi, de 3 anos 3-vuotiaana, causou uma revolução na família. aiheutti mullistuksen perheessä. O pai precisou estudar. Isän piti lähteä opiskelemaan. E eu disse para ele: você quer conversar com a sua filha de 3 anos? Ja Haroldo kysyi, haluatko ihan oikeasti jutella 3-vuotiaan tyttärisi Você kanssa? precisa se preparar para Niin isso. sinun pitää valmistautua sitä varten, Porque ela é mais inteligente que você. koska hän on paljon viisaampi kuin sinä. Você precisa ler o livro dos Sinun Espíritos. pitää lukea henkien kirja. Senão você não vai entender nada do que ela está falando. Tai muuten sinä et tule ymmärtämään, mitä tyttärisi sinulle sanoo. Essa é a revolução. Ja tätä tarkoittaa tämä kehitys. É assim que a mudança se dará. Ja näin muutos tulee tapahtumaan. Uma criança de cada vez. Jokainen lapsi yksi kerrallaan. Mas elas estão nascendo aos milhares. Mutta nyt heitä tulee miljoonia. Kardec escreveu isso em 1869. Kardec kirjoitti siitä 1869. Os espíritos disseram isso para ele. Henget kertoivat hänelle. Disseram exatamente como ia ser. Kertoivat, että juuri niin kuin se tulee tapahtumaan. E agora, 2015, Ja nyt 2015 nós estamos presenciando com os próprios olhos. me näemme sen tapahtuvan omissa silmissämme. No Japão nasceu uma criança, Japanissa syntyi eräs lapsi, 4 anos de idade. 4-vuotiaana. Ele toca peças de piano Hän soittaa pianolla kappaleita, que concertistas de 30 anos joita 30-vuotiaat ammattisoittajat tocam com dificuldade. soittavat hyvin suurien vaikeuksien kanssa. Você vê aqueles dedinhos pequenininhos Siinä voidaan nähdä sen lapsen pienet kädet tocando peças complexas kosketellen hyvin monimutkaisia osia e os pais assustados, ja vanhemmat hyvin hämmästyneinä, porque a criança não sabe nem ler nem escrever. koska lapsi ei osaa kirjoittaa eikä puhua. É isso que vai acontecer. Että tätä samaa tulee tapahtumaan. Não só apenas intelectualmente, Ei pelkästään älyllisesti, mas moralmente. vaan myös moraalisesti. Então nós já estamos vendo crianças Joten me nähdään lapsia, com conceitos morais, joiden moraalinen käsitys chamando a atenção dos pais. kutsuu vanhempiensa huomiota. Papai, não fale alto. Isi, älä puhu niin kovaa. Seja mais carinhoso com a mamãe. Ole paljon, sinä pitäisi olla äitiä kohtaan paljon kiltti. Não vai demorar muito. Ei mene pitkään. E nós veremos criancinhas finlandesas Että nähdään suomalaisia lapsia entrando por aquela porta, tulemassa sisään tuosta ovesta, trazendo os pais tuomassa isänsä mukanaan, para conversar com o Peck e com a Michelle. juttelemaan minun ja Michelle ja muiden kanssa. E dizendo assim, ensina para eles. Ja sanomaan, että opeta, keskusteli heidän Eles kanssa, estão com dificuldade de entender. koska eivät ymmärrä. Então nós teremos que colocar as crianças aqui no salão. Joten pitää tuoda lapsia tänne saliin E os pais uma sala especial. ja
vanhemmat siihen alkeisopetukseen, para receberem tratamento diferenciado. koska ne lapset on jo vähän pitemmällä. É assim que muda, Ja tällä tavoin tulee muuttumaan, porque Deus é silencioso. koska Jumala toimii hiljaisuudessa. Ele não usa de violência. Hän ei käytä väkivaltaa. E quando uma criancinha, Ja kun pieni lapsi dentro de uma casa, pienessä talossa começa a falar dessas coisas, alkaa puhumaan näistä asioista, o coração dos pais derrete, vanhempien sydän, se sulaa sen edessä. fica sensível. He tulevat herkistymään. Deus educa com amor. Ja täytyy muistaa, että Jumala opettaa rakkauden kautta. É claro, eu não quero parecer nenhum romântico. On selvää, että me emme halua olla mitään romantisteja. Algumas coisas muito tristes vão acontecer. Todellakin tulee tapahtumaan hyvin surullisia A asioita. gente percebe isso na França, Me nähdään se tapahtuvan em várias Ranskassa, partes da Europa. useissa Euroopan maissa. Fanatismo religioso, Uskonnollinen fanaattisuus, intolerância, suvaitsemattomuus, guerras que se anunciam. sodat. Então, talvez tenhamos alguns problemas. Ja tulee varmasti syntymään erilaisia ongelmia. Talvez. Ehkä. Isso é previsível, Sitä emme pysty sanomaan. mas isso não será capaz Mutta se ei tule voittamaan de interromper um trabalho sitä työtä, mikä menee, que já começou há muitos milênios. joka alkoi useita vuosituhansia sitten. Porque o homem pode atrasar a lei do progresso, Koska ihminen voi aiheuttaa viivästystä kehityksen mas laissa, ele não pode interrompê-la. mutta sitä se ei pysty voittamaan. Está nas mãos do Criador. Se on Jumalan käsissä. Vielä ehditään ottamaan yksi pieni kysymys. Mulla oli ihan pieni kysymys, että mitä mieltä hän on tästä jälleen syntymisopista ja miten se on onnistuttu niin hyvin peittämään ja salaamaan? Por qué que você acha da lei de reencarnação e por qué e como isso foi coberto com tanta inteligência, com tão talentosamente? Há uma sabedoria na reencarnação. Jälleen syntymässä on eräs viisaus. Se nós tivéssemos uma memória de tudo que já vivemos, Jos meillä olisi muistikuva siitä kaikesta, mitä olemme eläneet, nós não seríamos espontâneos. niin silloin me emme olisi käytökseltämme spontaaneja. Na cidade onde eu nasci, Siinä kaupungissa, missä hän syntyi, há um hospital psiquiátrico. on psykiatrinen sairaala, E é um hospital espírita. joka on myöskin spiritistinen sairaala. Os médicos são espíritas, Siellä olevat lääkärit ovat spiritistejä. então eles atuam com remédio, He työskentelevät lääkkeiden kanssa, mas também com o esclarecimento espiritual. mutta he myöskin valistavat ihmisiä henkisesti. E o que a gente percebe nos Ja doentes? mitä he näkevät siellä olevista sairaista? Muitos que estão lá internados Useat sieltä sinne sairaalaan suljetuista enlouqueceram olivat tulleet hulluiksi, quando acessaram vidas anteriores. koska he olivat saaneet muistikuvat aikaisemmista elämistään, Porque a pessoa não tinha uma estrutura koska hänellä ei ollut kykyä para fazer esse acesso. sitä päästä sinne tietoihin. Então a reencarnação é silenciosa. Joten jälleen syntymä tapahtuu hiljaisuudessa. A gente não se lembra. Joo, mutta mä en tarkoita tätä vaan sitä, että miten se on kristinopissa ja kaikissa näissä maissa, uskonnoissahan se on täysin niin kuin olematon asia. Ele gostaria de saber como ele está conseguindo cobrir na igreja, na religiões, como que eles conseguiram, assim, hoje a igreja não fala de reencarnação, como que eles conseguiram fazer isso? Mas na época falaram. Como que, por quê? Como isso? Nós acreditamos que há interesses econômicos, políticos de poder por trás disso. Voimme ymmärtää, että tämän taustalla on poliittiset ja rahalliset intressit. Infelizmente, isso precisa ser dito. Ja valitettavasti se täytyy kertoa uudestaan. Manter as pessoas na ignorância Kun me pidetään ihmisiä tietämättömyydessä, torna mais fácil heitä on paljon helpompi ohjata controlá-las, ja paljon helpompi kontrolloida conduzi-las. ja ohjata heitä. Então, nós percebemos que as pessoas foram mantidas na ignorância. As
pessoas foram mantidas na ignorância. Ja me nähdään, että ihmisiä pidettiin tietämättömyydessä. Mas se nós examinamos os pais da igreja, Mutta jos me tarkastellaan kirkon isiä, como por exemplo Orígenes, kuten esimerkiksi Origenesin, falava de reencarnação. hän puhui jälleensyntymistä. Alguns setores da igreja ortodoxa Tietyt ortodoksikirkon jäsenet conhecem a reencarnação. tuntevat jälleen Alguns setores do judaísmo Tietyt osat juutalaisista são reencarnacionistas. jakavat tämän jälleen opin. Parte dos muçulmanos, Osa muslimeista, sobretudo da linha dos sufis. Sufis. Sufi mesmo. Sufis. Eräs osa heistä, É sufi mesmo, não é Sufi. Sufi. en tunne, mutta Sufilaisuus. sufilaiset, São reencarnacionistas. he uskovat jälleen syntymään E falam da ja reencarnação. puhuvat jälleen syntymästä. Então há um processo de domínio. Joten kyseessä on tämmöinen hallitsemisen. Nem todos querem que a terra progrida. On olemassa ihmisiä, jotka haluavat hallita ja he eivät välttämättä halua, että maapallo kehittyy. Algumas forças querem manter os homens On escravizados. tiettyjä voimia, jotka haluavat pitää ihmisiä Eu preciso ficar atento para isso. materiaan orjana. Por isso o trabalho intenso, Ja sen takia täytyy työskennellä hyvin voimakkaasti, esclarecer as consciências. jotta ihmisille tulee lisää tietoa. Nós acreditamos que essa renovação vai chegar. Me uskomme, että tämä uudistuminen tulee tapahtumaan Setores das várias religiões useissa eri uskonnoissa. estão sentindo a força do progresso. He tuntevat kehityksen voiman, Não vão conseguir manter jota he eivät pysty enää pidättelemään. tantas pessoas na ignorância. He eivät pysty pidättelemään niin paljon ihmisiä tietämättömyydessä. Por isso que muitas igrejas estão esvaziando. Ja sen takia monet kirkoista tyhjenevät. Se eles não mudarem o discurso, Jos he eivät muuta itse omaa suuntaansa, se não começarem a falar a verdade, jos he eivät ala puhumaan totuutta, vão fechar as portas. heidän täytyy sulkea ovensa, Porque a humanidade tem vontade da verdade. koska ihmiskunta haluaa totuutta. Ela está buscando a verdade. Se etsii totuutta. Isso é o maior anseio hoje da humanidade. Itse asiassa se on yksi ihmiskunnan suurimmista haluista. Tulkille